Mä näytän mitä mä sain kun mä tulin virpomasta. Eli mä sain tämmösen pupun taas siis, mikä tää on, pahtakarkki. Sitten mä sain tämmösen. Ja me saatiin yhteiseksi semmoset, että me kaikki saatiin 60 grammaa tämmösiä karkkeja. Ja tämmösen. Ja sit mä sain kummilapun, mut mä söin yhden. Sit mä sain kinderin. Toisen kinderin. Kolmannen kinderin. Neljännen kinderin. Sitten mä sain jonkun tämmösen pääsiäismunan. Ja joku siilipääsiäismuna. Ja joku lammaspääsiäismuna. Ja joku tämmönen pääsiäismuna. Ai niin, vielä toinen kindermuna. Ja tämmöset KitKat. Muumilakko kuin muumimuna. Siitä mä sain, ottakaa hetki. Me saatiin siis niinku yhteiseksi 20, mutta se on tuolla tallessa, koska me käydään jätskiautolla 2 viikon päässä. Koska varmaan torstaina silloin tulee etu. Ja sit mä sain pikkumunia, eli pääsiäismunia. Ja sit mä sain rahaa. Aika paljon kaikkea sain. Ja mä olisin niinku normaalkassi, koska ei ollut muuta. Ja mä sain ihan sikana niinku pääsiäismunia, ainakin kindermunia. Ja näissä ei kai oo mitä, en mä tiedä. Tän laitan tonne. Ja joo, mä en oo siis ikinä niinku virponut silleen tuntemattomille. Tää oli mun eka kerta, kun virpasin virpon tuntemattomille. Joo, moikkuu!